Jammurst vaan, se on Slinkon taksvartin parissa. Vaikka mä näytän täältä, se ei tarkoita silti, että mä en olisi kukaan muu kuin Slinkon. Täällä on yhä tää sama bugi menossa, mutta tota noin niin... tervetuloa kaikille, ketkä nyt paikalle on päässyt. Meitsi ehti just jos paikalle. Ja tota noin niin... joo, me ollaan täällä taas konnokra... Mitä täällä on PvP-pä? Mikä juttu? Ootakaa. Game rule. PvP... False? Noin, no niin. Ihme revilotto, kun alkaa iskemään tolle totonen jutulle, mutta joo, tosiaan OMG revilotto slinkin, no joku sellainen. Mutta totona, niin, nyt me ollaan täällä näin, täällä on tosiaan revilotto meidän messissä myös. Ja tota, mä en tiedä, miksi se yrittää heitellä mua jutuilla. Me pois, tai mä heitän sua jollain jutulla. Ja tota noin niin, en pysty vielä tulla kun teen pizzaa, ei se haittaa, kyllä se timanttikin sun edit. Mutta tosiaan, viime kerralla me aloitettiin tota meidän ovikelloa, mikä mä nyt on saanut jotenkuten niinku tolleen valmiiksi. Älkää odottako, että taas mitenkään cool juttu, mutta tollanen tosiaan meillä on tossa noin. Ja tota noin niin, ootteras nytte. Mä voin näyttää teille, miten toi toimii. Eli tosiaan, mulla on tossa noin ovi, ja jatkojen aikana mun oli pakko tehdä tänne tällainen lukitussysteemi myös. Eli nyt kun tässä on lukitussysteemi, niin, totta, niin tästä ei pääse ulos eikä sisälle ollenkaan. Mä voisin tehdä toi ehkä jonkun jutun, että siitä pääsis kuitenkin sisälle päin. Esimerkiksi katsotaan nyt, onko tossa kohtaa niinku joo. Tossa kohtaa toi. Hei, siellä joku soitti ovikelloa. Mä en tiedä, kuulitteko te ollenkaan. Mutta oottakaa, pistetäänkö peliäni vähän kovemmalla. Kuuletteko te? Tosi kaunis ovikello, mä en tiedä kuulisiko kukaan yhtään mitä se kuuluu. Vähän se kuuluu tosi iljaisella, mutta jos kuulitte, niin kertokaa ihmeessä. Nätti ovikello, kiitos. Ja tota, mä ajattelin, mä voisin muokata tätä hiukan silleen, että mulla on kai tossa nyt silleen, että siellä tota noin, mulla on takana niin kuin sellainen juttu kuin redstone torchi. Ja mä voisin tehdä silleen, että on tulisi pressure plate, mikä tosiaan toimisi sillä tavalla, että me saatais siihen kaikkea coolia tehtyä. Mulla ei ikävä kyllä vaan oo oikein väristä puuta, joten no me tehdään siitä sitten jonkun värineen. Mä en tiedä miksi mulla näin sairaasti taas kaikkea tavaraa, roskaa ja sellaista, mutta laitetaan tuohon nyt tää tässä kohtaa. Avataan toi nytten ja katsotaan, mä muuten muutin muotoni. Woohoo! Me ollaan Ilmari! Mä oon Ilmari, tervetuloa tänne näin. Aina kun joku liittyy tänne näin, niin mä näen hyvin, että kuka mä oon. Miten pääsee tonne? No tosiaan, jos on Bedrock-palvelimella pelaava, niin silloin tänne pääsee helposti sillä tavalla, että pistät sen sun Bedrock-nimesi ja tota noin, niin mä sitten pystyn lisäämään sut tota, tänne näin paikkaan. Ja tota, käydäs hake hiukan koivua, niin tehdään toi meidän laatta tohon noin. Ja itse asiassa en mä tiedä tarviksella koivusta. No, tehdään nyt koivusta, kun lähdettiin hakemaan koivua, niin se on ehkä sitten järkevää. Mutta mitä rakensit? Mä en tiedä, mitä mä tänään tuun rakentamaan ihan hirveästi. Mulla on toi ovikello, minkä mä sain tehtyä. Mä ajattelin, että tänään me voitaisiin tehdä jotain, jos teillä on jotain hyviä ideoita, koska mulla on vähän tällä hetkellä tilanne se, että mä en ole täysin varma, mitä mä haluan tehdä. Mutta teillä nyt joka tapauksessa toi meidän hieno pressure plate-systeemi. Ja itse asiassa mä tajusin, että tässä voi tulla ongelmaksi se, että me ei ehkä pääse sitten enää kotiin, jos me tehdään tälleen. Mutta no, pikkujuttuja. Minkälainen Deathswap turnaus on? Se on sellainen, että siinä on tota, niin monta eri niin kuin kertaa, kun tota, niin pelataan ja sitten tota, niin, se, ketä voittaa eniten juttuja, niin voittaa koko kisan. Joten me tehdään tuo tollanen, jonka jälkeen sitten se niin kuin aktivoisi tämän kohdan. Ja me haluttaisiin se sitten sillä tavalla, että nyt jos se aktivoi ton... Niin se en oo varma aktivoiko se, mutta jos mä laitan sen noin, niin aktivoisko se kenties ton tuolta takaa, tai mä jopa luulen, että saattaa aktivoida, että katsotaan. Joo, jes, mahtavaa, ja revilotto tuli sisälle, terve revilotto, noin, toi toimi nyt toi mun ovi juttu tossa noin. Ja sit mä laitan siihen kun tähän kohtaan vivun vielä, että jos joku tuolla noin ylhäällä soittaa ovikelloa, niin mä voin aina olla silleen, että okei, tulkaa sisään, sit mä vaan avaan niille oven tälleen. Joten toi on täydellistä, tuohon voisi itseasiassa laittaa napin, jos ihan tarkkoja ollaan, koska ei sit tarvi kuin hetkeäkään pitää sitä auki. Joten laitan taas tosta noin tolla tavalla, nyt sieltä taas joku soitti ovikelloa. Mä voisin laittaa noin peliääni vähän kovemmalle, sanokaa onks noin peliäänet teillä kovella vai ei. Mutta laitetaan me niitä asteen kovemmalle jostain audiosta, sound, laitetaan tuolta noin, että 80, niin ehkä me kuullaan vähän lisää, joku ihme Ilmarin hyökkäys, jep, soitapa ovikella uudestaan, katsotaan toimiks tää systeemi. Ovikello, hello, ei kukaan ei halua tänne sisään, okei, älkää sitten tulko sisälle, mulla on kaikki, nyt se soitti ovikelloa, mä silleen, okei, tosta pääset sisään,
Ja sit sä silleen, haha, et pääsikään sisään. Sit mä soitan uudestaan, katsotaan, haukasko se, hei, kaveri ei pääse noin. Okei, Ilmaria vaan silloin, hei vitsit. Tossa on nyt sellainen juttu, mä voin näyttää teille, että jos mä otan tosta nyt on pois, niin mä näen sen paremmin. Jos tota ovikelloa painaa samaan aikaan, kun mä painan tätä nappulaa, niin silloin tota noin, niin tosta ei pääse sisälle ollenkaan, koska se ovikello sulkee ton jutun, ja sit taas tota noin, toi toinen avaa sen jutun, ja huomenna tulee minipelejä, se on muuten sellainen juttu, joten tota, niin huomenna kannattaa olla messissä. Ja tota noin, niin, mä oikeesti on player 3333 29671. Anteeksi, mitä? Kauhean pitkä nimi, onks toi oikeesti sun pelinimi vai mitä? What? Ja hetkone, täällä on tällainenkin ilmestynyt tänne, okei. Mut joka tapauksessa meillä on nyt toi toiminnassa, ja se oli sellainen, mitä mä halusin nyt tässä alkuun saada tehtyä, jonka jälkeen nyt kun mä sain sen tehtyä, niin sit me voidaan keskittyä johonkin muihin juttuihin. Ja tota niin Puppe taas paikalla, moro Puppe, mahtava nähdä sut täällä näin taas. Ja tota, älkää joko moi elämä, kaveri laittaa siihen. Mä heittäisin sut niin ulos, jos mä voisin. Ai voi voi voi. Okei, käytkö ulko, tutko ulos mun kanssa, mennään ulos ton kanssa, katsotaan. No niin, tulkaa, no ne jää sinne, antaa niitten jäädä sinne. Joten tota no niin, me mennään katsomaan, Revilottu pyysi, mä menen katsoa sen lokkiluolaa, joten mennään katsoa sen lokkiluolaa. Ja tota no niin, on oikeesti, okei, pistä vielä uudestaan sun nimi, koska mä vähän missasin, että mikä se oli, tota niin, sen nimi. Ja tosiaan siis tänne pääsee, ai, tänne pääsee tosiaan siis, minekonnat ja siitä ylöspäin olevat tyypit. Joten sellaiset pääsee messiin ja tota, hetkonen, hei, voi vitsit. Kaveri on tehnyt tänne näin tällaisen ihmejutun, mistä pääsee vaan arvot ja valitut. Uopa, jes, mahtavaa, okei, täällä on vaikka ja mitä, wow, mikä paikka? Bedrock on peruskalliota, jep, no se pitää paikkansa, tää on peruskalliollinen juttu. Ja tota no, niin mä nyt otan ton sun pelinimen tosta noin, kopioin noin. Niin, mun pitää tsekata kans, että saat sitten oikeet ränkit löytyy, joten mä nopeasti etin, anteeksi, hirveästi ihminen tuolta noin, minekonna, joo, mä laitan sulle tonne noin, tolla tavalla, upsista, ei tolla tavalla, anteeksi, ihan sekunti, noin, okei, sen jälkeen mun pitää vaan löytää sut täältä vielä, eli invited game, ja siin mun pitää laittaa, että add real member, siin mun pitää laittaa täältä jostain, että fine friends, siin mä laitin nopeasti kaverin, joten odottakaa, ihan sekunti, tota noin, niin nyt mä pystyn lukemaan samalla kyllä chattia, joten jos teillä on jotain, tota noin, viestejä, mitä te haluatte kertoa mulle, niin nyt on hyvä aika kertoa. Saat anteeksi olemassaolos. Anteeksi, mitä? Virveli, täh? Mikä juttu? Miksi mun pitäisi anteeksi saada mun olemassaoloni? Eikö siinä? No kiitos, että sain anteeksi tai silleen. Nyt mä laitoin sulle tota noin kaveripyyntöä ja sit mun pitäisi saada täältä jostain löytää tollanen player. Tosta noin laitetaan se ja sen jälkeen ei muuta kuin jatketaan pelailua ja katsotaan, pääseekö huomenna kaikki pelaajille. Huomenna mä pelaan varmaan minipelejä tosiaan ja silloin pääsee mukaan partyyn tosiaan vaan kaikki noi konnat, ja sitten jos haluu peleille muuten mukaan, niin pitäisi olla mahdollista tosiaan, jos vaan osuu samaan peliin, joten ei hätää. Ja täällä on lehmäfarmi, hei! Lehmiä, mikäs mulla on looting? Haukasta lehmää. Mä otan tästä yhden. Oho, mä otin oikeesti vaan yhden, okei. Okay. Aini joku tässä ei oo, tota no niin, sitä ihme juttu, joten okei. Okay. Otetaan tästä muutama hassu lehmä, ei varmaan haittaa, jos mä lainaan. Moi. Mä voin antaa niille viljaa. Oota. Mä annan niille viljaa. No niin, okei, okay. Siinä viljaa. Noin, okei. Okay. Hetkinen, onks toi yksi lehmä näyttää jotenkin ihmeellisen tutulta. En tiedä. Okei. Okay. Se söi sen viljan kuitenkin, joten se on hyvä. Hyvä, että se lehmä söi sen viljan. Mistä me päästään pois täältä, jos joku tietää, niin kertokaa mulle, olisiko täältä tyyliin. Teetkö enää derpii? Derpi on vähän sellainen, että kukaan ei enää pelasta, joten en mäkään sitä sit pelannut, joten sen takia mä en sitä tee. Hetkonen, miten tästä pääsee pois? Pääsee sit pois. Okei, okay, cool. Nätti. Ja hetkonen, täällä on kyläläisiäkin ja paikkoja. Mitä tänne on? Nyt naipal tekee kaikkea mahdollista juttua. En ymmärrä. Kattokaa, täällä on tällainen väki oikeasti. Ihan sairaasti kaikkea. Lehmä on yhtä kuin Ilmari. Voi olla. Omituisia ja kaikenlaisia. Kiitos. 1 euro. Tota noin, niin superchatista. Kiitos siitä. Erittäin paljon. Erittäin omituista ja kaikenlaista muuta sellaista. Ja tota, täällä on joku tämmöinen supersmertteri. Mä näyttäisin varmaan edes, miten se toimii, mutta ei kai siinä. Ja tota noin, niin kuka sä oot tänään? Tänään on Ilmari näköjään, joten sellaista. Ja tota, meillä on nyt ongelma. Mä en nimittäin pääse tänne, kuuntelkaa. Hello?
ei päästä. Mutta onneksi mä oon tehnyt itselleni oman reitin, mitä muut ei saa käyttää. Jos ne käyttää tätä, niin ne on todella ilkeitä. Voi vitsi, kun mä aina rikon tän. Hetkinen, mulla on tässä perunaakin. Wow, vitsi, ihan turhaa varastin kaverilta. Kaverilta mitään, kun mä saan tästä perunat itselleni, jonka jälkeen mä voin laittaa tänne näin tosiaan tällä tavalla. Näin, näin ja näin. Ja sen jälkeen, kun mä saan noin tehty, niin hei, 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 me puhuttiin tästä näin, me puhuttiin tästä näin. Nyt pojas, mä laitan kuule PvP päälle seuraavaksi, jos joku hyökkää mun kimppuun. Mutta tuota, täältä me päästään tolleen. Ja sen jälkeen, voin laittaa tuohon noin tällä tavalla, niin kukaan ei pääse tänne näin sisään. He, he, yes, joku soittaa ovikelloa, avataan sillä ovi. Noin, katsotaan, ei ne sulki sen, okei, ite, oma vika, oma vika. Noin, katsotaan, nyt ne tuli sisään, yes. Mahtavaa. Mitä kissoja? Mikä tällainen pikkuinen pentu? Miten noita noin paljon? Ja mitä Ilmari tekee? Hetkonen Ilmari. Ilmari, hei! Ilmari, what? Nyt varo vähän mitä teet. Varo vähän mitä teet. Muuten voi käydä silleen, että joudut niinku ansaan, koska sitten muuten siinä käy huonosti. Voi voi, nyt saat taas revilottaa. Niinpä se onkin. Mä en tiedä mikä juttu, mutta tota, joo okei, päästetään toi kaveri tuohon nyt ulos. Mutta et tapa kissoja. Ei oo kiva juttu. Jos tapat kissoja, niin käy huonosti. Huonosti käy. Okei, okay, okei. Okay. Mikä Ilmari? Lokkihan se on. Jep, en mä enää tunnista näitä. En mä enää tunnista ollenkaan, että kuka on kuka. Laitetaan leveri tähän näin. Mulla on nimittäin täälläkin nyt tällainen. Ai, siinä olikin jo buttoni. Okei, okay, mä yritin laittaa leveri, mutta ei se onnistukaan, jos ei tota noin laita. Mutta mitäs teidän mielestä mun pitäisi tehdä? Ei saa lyödä kissoja. Jep, joo, sen ainakin mä tiesin, että sitä ei saa tehdä, mutta tota... Ei, mä en päässyt takas sisään. Mun piti laittaa ruokaa itse asiassa nytten kypsymään, joten se meidän piti tehdä. Vitsit, kun tää on kyllä yksi työmaa, kun koko ajan joutuu noita juttuja tekemään. Ja missä meillä on uuni? Tuolla meillä on uuni. Hei, täällä meillä on ruokaa. Nättiä. Onks meillä tuolla toissakin ruokaa? Ei, okei. Laiteta sitten meille tonne kaksi kappaletta. Ja kuvaaja liittyy tasolle minikonna. Tervetuloa kuvaajaan. Jos olet peliihin mukaan tosiaan, niin pistä sun pelinimeen, niin pääset sitten messiin. Ja tota noin, niin... Voi vitsi, kun joku nyt täällä näin spämmää mun tota noin... opikellaani. Ei vitsit, oikeesti. Kauheeta. Kauheeta, kun ne huudattaa sitä vaan. Laitetaan tohon noin tolla tavalla. Ja sen jälkeen laitetaan tonne noin vielä 4. Eli 1, 2, 3, 4. Ja tota noin, niin kohtas pitäisi tulla kuvaajalle varmaan. Itse asiassa vai oliks se sellainen, että tervetuloa tasolle minikonna. Mä veikkaan, että se kuvaaja, oot sä ollut jäsen jo aikaisemminkin vai mikä juttu? Aa, sieltä se tulee, no niin, tervetuloa kuvaajaa, mä oon sutkin täällä näin. Mä ajattelin kanssa, että mikä juttu, että ei tule ilmoitusta, mutta kyllähän se sieltä tuli sitten, kun tarpeeksi pitkään odotti. Joten tervetuloa, tervetuloa. Ja tota. Mitäs me sitten jään? Kuvaaja 666, no niin okei, mahtavaa. Mahtavaa, mä otan sen sitten seuraavaksi vielä. Eli invite, add real member sieltä, niin... Ja sen jälkeen lisäällään sut. Missä oletko mitään? Et ole missannut mitään oikeastaan. Me ollaan tässä näin tota noin niin pikkuhiljaa vaan päästy alkuun. Ei olla oikein kerrottu oikein mitään tekemään. Toi ovikella häiritsee mun päätä. Voi ei ikävä kuulla kuvaa ja... 666. Mä voin tehdä asialle jotain. Mä voin laittaa siihen jonkun kauniimman soundi tai jotain sellaista. Lisää ystävä. Noin. Ja sen jälkeen vielä ok. Kauheen monta pitää klikkailla vaikka 100 juttua, että saa lisätty ystävän. Onks screenit vieläkin jäsen? Screenit taitaa olla vieläkin jäsen. En mä tiedä miksi ei olisi jäsen. Se on ehkä se syy miksi se yhä on jäsen. Ja tota kuvaaja tosta noin pistetään sulle invite. Ja sen jälkeen oppaa noin. Niin meidän pitäisi olla kaikki taas ok. Ja nytten Ilmari! Loppu sellainen soittaminen. Noin, ole hyvä. Tervetuloa. On se kun joutuu noitten kanssa täällä näin tekemään juttuja, niin sitten menee pää hajalle, mutta ei se haittaa. Sellaista se on, kun leikkiin lähtee, niin se pitää leikki kestää silloin myös. Ihan oma vika varmaan, että rakensin ovikellon. Ja tota, pystyisikö tuo laittaa taulun? Kuka muistaa, mitä saa taului tehtyä? Nyt ne, ketkä osaa päteä, niin kertokaa, miten taulu tehdään, niin mä teen sellaisen. Eikö se nyt tarvita tyylin tikkuja? Jos siihen tarvii tikkuja, niin sitten mä oon aika fiksu. Ja tota... Mä nyt täysin varmaan, mä luulen, että tohon ei itse asiassa pysty tauluun laittamaan, mutta sehän selviää sillä, että me kokeillaan. Joten katsotaan, voitko lisätä mut kaveriksi? Ikävä kyllä mä en voi lisätä kaveriksi muuta kuin minekonnea, koska muuten mulla olisi 100 kaveria siellä niin, ja sitten se olisikin vähän vaikeampi siitä katsella yhtään mitään. Joten otetaan tuolta tollasia ja katsotaan tikkuja ja letteri ehkä. Taulu tehdään tikkuja ja letteri tai villa. Villa mä luulen, että on se juttu. Joten käydäs katsomaan suopa. Löydetäänkö me jostain lampaita? Missä on lampaita? Oiskohan mulla ollut muuten itelläni myös tota, jossakin noita
juttuja. Hetkonen! Miksi mulla on tässä tällainen? Ihan nyt oikeesti. Nyt kaverit, hei, te ette voi tulla tänne näin tuomaan mun perunamaata. Se ei olisi kauhean kiva juttu. Katsotaan, onks mulla täällä. Täällä mulla on itseasiassa lampaita. Tai siis ei lampaita, kuin villoja. Tai mitä liian. Ja hetkonen, eikö mulla ole täällä crafting table ikään? Voi vitsi, mä oon kyllä alkeellinen pelaaja, kun ei Minecraftin crafting table ikään löydy. Laitetaan se tuohon ja katsotaan, mitä tulee tapahtumaan, jos mä teen tällä tavalla, noin. Ja sen jälkeen laitan tähän näin, noin. Ei vitsit, voi voi voi. Okei, hei, nyt, ihan oikeesti, ihan oikeesti. Mä pystyn tekemään kuule tälleen, joten sun kannattaa varoa nyt, mitä teet. Koska mä pystyn tekemään tälleen, tälleen, tälleen. Ja se ei oskaan kiva, että sun kävis tolleen, joten niin. Mä ajattelin kans, että nyt kyllä varovasti kannattaa tehdä juttuja. Joo, ei tuo pysty laittamaan, ellei sitä sit saa jollain järkevällä tavalla tehtyä. Miksi? Sen takia, kun sä hakkasit, kiusasit kaikki, niin sen takia mä hakkasin sut, joten tota, vain koi sattuu, ei voi mitään kriefaa ja tosta otat takaisin sun omenas, niin kaikki on hyvin. Tee kyltti, jossa lukee, ei turhia. Hei, toi on hyvä itseasiassa. Kyltti on nimittäin parempi, nimittäin sen mä saan jopa ehkä laitettu tohon noin, joten katsotaas nyt, otetaan kyltti tosta noin. Tuolla tavalla, oisko mahdollista, että kyltin saa laitettu tohon noin, tohon kohtaan. Yes, oho! Mitä mä kirjoitin siihen? Mitä sä sanoit, että mä kirjoitan? Ei turhaan pimpoteta. Okei. Laitetaan siihen, ei turhaan, paitsi että ei se auta mitään täällä. Okei. Laitetaan siihen, että oven avausnappula. Noin, oven avausnappula. Paina enteri. Enteri. Hetkellä, pystyykö mä kirjoittamaan tännekin? What? Onpa hämmentävä. Nappula. Noin. No niin, oven avausnappula. Cool, nätti. No niin, mä otin siltä taas jotain. En mä tiedä, mitä mä otin siltä. Antaa olla, se saa pitää noin tossa noin. Mä voisin kyllä laittaa noin niinku jonnekin sille niinku arkkuun, jotta se vois sitten kenties ottaa ne, mut kun mä en tiedä, mikä on mun tavaraa enää ja mikä on sen tavaraa, niin se menee sit vähän vaikeaks. Mutta tehdään tolla tavalla, laitetaan tähän näin arkku ja sen jälkeen tehdään näin. Ja sitten otetaan tästä näin ja laitetaan tonne noin kaikki, mitä me vaan saadaan. Otetaan lisää, katsotaan tosta noin, pistetään tolla tavalla. Sitten otetaan tosta noin, laitetaan sinne niin tolla tavalla. Niin me saadaan suunnilleen kaikki, mitkä on sen juttuja. Ja tota noin, niin tosta noin vielä. Sitten vähän tänne päin vielä, katsotaan nyt tuolta noin. Ja itse asiassa, jos mä haluan, niin mä voisin ottaa kaksi kerrallaan noin. Niin, koska se toimii jo niin kauas, niin kaksi tavaraa, sen jälkeen vielä lisää kaksi tavaraa. Otetaan tosta noin, ja sen jälkeen vielä kaksi tavaraa, noin. Tolla tavalla, paitsi mitä, menes nyt tonne noin. Ja sen jälkeen voidaan laittaa tonne, että Ilmarin tavarat. Noin, okei, tolla tavalla, Ilmarin tavarat, jep. Mahtavaa, tee Desposito ovikello, vois tehdä. Jos on ollut Minekonna ja vois liittyä sinne, niin voiko sinne liittyä, vaikka ei oo enää Minekonna? Musta tuntuu, että jos ei oo enää Minekonna, niin sitten ei varmaan voi liittyä. Joten ellei sit tilanne ole se, että sä vielä pystyt liittymään. Sä voit kokeilla pystyä liittymään. Mä luulen, että mä en oo ainakaan ottanut vielä keneltäkään pois niitä oikeuksia, mutta tarkoitus olisi, että jos ei oo, jos niin lähtee roolit, niin sit ottaa, jos mä otan ne jossain kohtaa pois. Mutta voi olla, että ne jää aika pitkäksi aikaa vahingossa, kun mä en koskaan muista niitä kuitenkaan ottaa, mutta. Nyt meillä on täällä joka tapauksessa väkeä, ketkä vaan seisoo paikallaan. Mä haluaisin mennä nukkumaan, mutta musta tuntuu, että mä en pysty nukkumaan tällä hetkellä, koska täällä ei ole tarpeeksi tyyppejä, ketkä nukkuisi. Toi tyyppi ainakin seisoo vaan paikoillaan. Mä voisin alkaa kikkaa kyllä tollasia, ketkä sit seisoo vaan paikoillaan, mutta... Mutta ei sit tiedä. Mitä 400 katsoja? What? Mitä siellä on niin paljon katsoja? Mä oon täällä näin vaan pelaa Bedrock Minecraftia. Kiinnostaako teitä Bedrock Minecraft? Siinä lukee Ilmarin tamarat. Ilmarin tamrtaverg... Mitä toissa on tapahtunut? Ei mitään tietoa. Mutta pitäisikö miettiä mainausta? Vai pitäisikö meitä jotain muuta? Se kyltti sinne ovelle. Niin joo, totta. Joo, mun pitikin laittaa, mut kun... Sanotaanko näin, että kaikki kuitenkin tietää, että täällä näin niin väki... Tai väki on kuitenkin tuolla striimissä kuulemassa, niin mä en tiedä, onko se niin tarpeellista sit sellainen. Mutta... Nyt me ollaan saatu niinku nää alkusählingit tästä näin vähän niinku alta pois. Ai niin... Tää on ihan surkee tää ovikello! Oi vitsit! Okei, mun pitää keitellä joku coolimpi juttu sitten. Coolimpi juttu, mä voisin tehdä itse asiassa sellaisen jutun, että mä laittaisin jonnekin tonne esimerkiksi, että tonne mä pääsen klikkaamaan, se on huono juttu.
En mä tiedä, mitä mä tän tekisin. Pränkkää joku. En mä voi oikein pränkätä täällä, kun kaikki on paikalla. Streamissa ei voi oikeasti pränkätä. Se on ihan tyhmää pränkätä streamissa, koska täällä on kuitenkin niin paljon väkeä, niin se ei oikein ole mahdollista. Mutta kyllä sitä voisi joku kerta jotain yrittää tehdäkin. Mutta hetkonen, miten sä seisot siinä mukaan? Mees nyt siitä. Hetkonen, ei täällä pysty tönimään toisiin. Onpa roska. Roskapaikka, kun ei pysty tönimään toisiin. Ottakas nyt. Otetaan siitä niin pois. Noin, no niin. Yes. Tämähän kuulostaa loistavalta ideolta. Tuutko tänne alas mun kanssa? No niin, mennään siitä. Noin. Otetaan siitä. Noin, sinne. Niin hei. Otetaan tosta nyt tolleen. Niin tehdään nyt tällainen pieni sitten, kun te toivoitte, että ette jäisi jotain. Niin tehdään nyt tästä tällainen kuoppa täällä, koska miksi ei. Katsotaan, jos ne kissat tulisi tänne perässä, niin se olisi aika hauska. Hauska idea. Joten otetaan tosta noin. Ja sitten tosta noin. Hei! Oh, tolleen kyllä hyvin käy. Toi ei muuten ollut hyvä idea. Se voi olla, että se tulee tuonne sinne kuolemaan. Mutta oma vika, kun afkaat täällä näin. Täällä palvelimella ei afkaajia siedetä. Joten mennään tolleen. Katsotaan. Kohta tulee tuonne noin niin oikealle, vasemmalle ylös. Että timanttikin sun has been killed by joku skeleton tai muuta sellaista. Joten toivotaan, että näin ei tule käymään. Täällä on meidän nämä muut tyypit, ketkä odottelee täällä näin. Ja Joo, niin kuin lukitte katsojat kellariin, jep, toi oli vielä pahempi, player, oh, ei se ollut onneksi se, mä ajattelin hirveä trolli, no joo, kun se vielä veni tuolla noin, vettä pitkin, käydäs kurkkaamassa, että löydäänkö mä sinne enää takaisin, tai tonne noin, että minne ihmeessä se niinku suunnilleen ajautui, että se ajautui tuolla noin se on ihan sairaan syvällä jo, ei ole todellista, se oikeesti joutui jonnekin ihan sairaan syvälle, tästä se itseasiassa joutui ja tonne, joo, sinne se vaan meni. Okei, antaa sen olla siellä. Ei mennä kiusaamaan sitä pidetään. Annetaan sen olla. Voi. No niin, no siinä oli teille, kuulkaa, pikkuset trollailut. Mitä mieltä olette? Pitäisikö mun tehdä enemmän tollasia vai? Sitäks te haluatte? Ihan oikeesti. Nyt taas. Tarkkana mitä pyydätte. Se kyltti on otettu pois. Täh, se kyltti oli otettu pois. Sanoit se niin. Mikä kyltti? Ei sitä nyt voitu olla ottaa pois. Mä käyn kattamassa. Musta tuntuu, että te huijaatte mua. Nyt mä hukkasin mun oman kotini. No niin, löysinhän mä sen. Toi oli paras. Joo, jee. Hyvä. Hyvä kuulla, että tykkäsitte. Ja mennäs me nyt tästä näin takas. Vitsit. Toi on kyllä yksi työmaa yrittää päästä aina takas tuonne mun kotiin. Joten mä en tiedä, pitäisikö mun tehdä tästä jotenkin järkevämmän näköinen. No niin. Mulla vaan menee kaikki hajalle. Okei, moi. Miau. Tossa toi. Tos, niin, minne se kyltti katos? Täh, kuka sen otti pois? Ei oo todellista. Mä en tiedä mitä tässä luki, mutta jotain tällaista about ovi. Jotenkin, noin. Okei, löydä ovi, joo. Silleen siinä luki. No en mä muistaisin. Kyllä. Miau. Mä en pysty nostamaan teitä istumisasennosta pois, jos mä olisin nostanut teidät mielellä auttamaan tuota Timatikissaa, mutta en mä voi, joten te kissat joudutte olla sit täällä. Sä huudat kauhean hirveän kova. Hirveä kova ääninen tyyppi. Sähän oot hyvä kirjoittaa. Enks ollut? Kirjoitin tosi nopeasti. Just miten näin. Okei. Mitä? Joo, just näin. Tylsä. Ei niin. Tiedän. Mitäs me sitten tehdään? Pitäisikö meidän tehdä se meidän tunneli? Mä luulen, että se voisi olla hyvä idea. Siinä luki ovikellonappula, no jotain sellaista siinä taas lukee, mutta mennään me sillä, että itse asiassa jos me oltais järkeviä, niin me tehtäis tälle puolelle kanssa yksi nappula ihan vaan sitä varten, että ei nyt tarvis koko ajan ravata joka paikassa, mä vaan toivon, että sitten ihmiset ei niinku Ei toi edes toimi! Te ootte kyllä niin vaikeita! Otetaan uusi nappula, mä en tiedä minne mun vanha nappula meni. Mutta jos mä laitan se tohon noin, niin nyt se toimii. Nyt sit pääsee sit sisään, jos kiinnostaa, eli tolla tavalla, jes, mahtavaa. Ja tosta pääsee sit ulos, joten se on hyvä juttu. Ei päässytkään ulos. Noin, nyt pääsi ulos. Niin, tää tosiaan siis se juttu, mitä mun piti tehdä, niin portaikko, jonka jälkeen me saadaan siitä tehty hieno paikka meille. Ja toivottavasti tulee jotain nättiä. Tee salahuone, sellaisenkin voisi toki tehdä. Ja hetkonen! Okei, voi olla, että toi kyltti ei selkeästikään suostu pysymään siinä, joten me ei voida sit jättää sitä siihen. Ehkä me voidaan vielä kertaalleen kokeilla tehdä niin, että mä laitan tohon noin. En mitään nappulaa, kun hei, kattokaa, kuka on tullut paikalle. Maksukkeli. Tervetuloa, maksukkeli. No, avataan sille ovi. Noin. Ja laitetaan tuon noin tolla tavalla, siihen ei tarvi laittaa mitään, noin, ja sit sen jälkeen laitetaan tuon noin vielä tolla tavalla, ja siihen ei tarvi laittaa mitään, ja ei, tää ei toimi, tää koko roska ja ihan roska juttu, joo okei, okay. Jassama, antaa olla, se saa olla tolleen. Liian vaikeeta.
katsotaan nyt. Nyt mä avasin Love. Tuleeko sisään? Tuli se sisälle. Tervetuloa, Maksukkeli. Hello. Moi moi. Terve, terve. Okei. Nonni, eli siis mihin me jäätiinkään? Me jäätiin siihen, että me ollaan ihan sairaasti puutavaraa, mitä mun pitää heittää pois. Mulla on täällä ihan sairaasti ruokaa, mitä mä voisin ottaa, että mä voisin syödä. Mä en tiedä, minne Ilmari on kadonnut, joten antaa sen olla. Heitetään tosta noin noi kaikki tonne noin. Ja sitten miksei vaikka tonne noin vielä tollaset. Ja taas siellä on uusi tyyppi ovikellon kanssa. Sori niin vaan, mutta nyt en pysty päästämään ketään sisälle. Mä lähden nimittäin ulos matkoille. Ja mulla on täällä näin cobblestone portaat, mitä mä tuun käyttämään. Ja joo, sitten ei muuta kuin, voi vitsi, tääkin kyllä on vähän hankalan tuntunen tää ovi tällä hetkellä. Noin, nyt mä pääsen siitä pois. Ja sitten ei muuta kuin alamäki alkakoot, vai miten se menee? Mä luulen, että se menee. Mitä Timantikiselle kuuluu? Vielä se tuolla noin niin kovin jakselee, joten ei sillä mitään hätää. Kaikki silloin hyvin. Mä oon kyllä todella hämmentynyt, että se on oikeasti hengis vielä, mutta ei se haittaa. Me rakennetaan nyt tästä näin portaikkoa alaspäin ja katsotaan, että minne me oikein päästään. Ja katsotaan sitten, että nyt alkaa tulla niin pimeät, että mäkään en näe mitään, joten paattelut siitä, että en näe mitään. Tää? Kenelle mä paattelen? Itselleni vai kyllä? Juuri näin. Tästä näin otetaan näitä pois. Ja niin kosto on kuulemma tulossa, joten voi. Kiva, kun täällä on tällaisia ihmeellisiä ansoja. Tää nyt ei oikein mene kauhean hyvin, joten heitetään se tuonne tuolla tavalla. Ja moi, tervetuloa tänne näin. Mä taas näin yritän vaan mennä alaspäin, joten toivottavasti se ei sua haittaa. Otetaan tästä näin pois nää. Ja sitten katsotaan, mitä me saatais tehtyä näiden kanssa. Eli otetaan toi. Noin, ja hetkinen, mä ihmettelin, että en mä mitään laittanut tortsia seinään, mutta näköjään mulla onkin kaveri, ketä laittaa tortsia seinään, että se on ihan kiva juttu, ja tuolla on vihaisen näköinen joku tyyppi, name tagi, ja katsotaan nyt, me halutaan siis mennä ihan pohjalle asti, ja sen jälkeen me voidaan katsoa, että jos me tehdään jotain muuta, jos teillä on jotain ideoita, niin mitä te haluaisitte nähdä, mä teen, niin nyt kannattaa niitä heittää kommentteihin, koska vitsi mä säikäin sua, koska se voisi olla sellainen hyvä idea, mitä voitais tehdä, ja en mä nyt ala tutkia tätä, ja otetaan tästä nyt meille rautaa kuitenkin. Rautaa tarvii ihan sairaasti, joten sitä kannattaa ottaa kyllä aina, kun sitä tarvii, koska sit jos sitä kerran ei ota, ja sit sitä yhtäkin tarviikin, niin sit onkin ikävämpi homma. Joten otetaan tästä näin, ja sen jälkeen vielä jatketaan tästä näin. Niin kaiken pitäisi olla hyvin. Mitä huomenna? Huomenna tulee sitten taas Bedrock minipelejä, se on sellainen, mitä te olette toivonut paljon, ja sitä on sitten tulossa. Missä koordeissa ootte? Me ollaan 1444 ja 70 on ne koordit, missä me ollaan. Joten siitä voi päätellä aika paljon. Mä en tiedä, onko toi Firelane tai vaan tuolla noin kuuntelemassa mun striimiä, mutta striimistähän ne näkee ne koordinaatit, joten sinne vaan. Sieltä vaan kattelemaan ja otetaan tosta ne hiukan tolleen. Mä en oikein tiedä, miksi mä haluaisin mennä jonnekin. Toisaalta ehkä sellainen, että mä haluaisin itselleni timanttia, se olisi sellainen, mitä mä voisin kerätä. Joten sen takia mä ehkä haluaisin mennä jonnekin. Ja katsotaan, jos me päästään sinne asti, niin se olisi ihan kiva juttu. Ja joo. Monelta minipelejä kysyttiin vai? Kello 16 mä aina aloitan mun striimit, joten silloin kannattaa olla paikalla. Silloin yleensä aloitellaan myös pelit. Joten joo, se on aika selkeä sit silleen. Vitsi, kun täällä pomppii koko ajan joku tyyppi. Revilottokin tuli tänne näin. Miksi kaikki pomppii tänne näin? Miksi te ootte kaikki täällä? Miksi ette mene vaikka jonnekin muualle tekemään omia juttuja? En tiedä, miksi ette mene tekemään omia juttuja. Otetaan tosta noin nyt nää kaikki. Ja sen jälkeen tosta noin jatketaan tänne päin. Ja sitten ei muuta kuin alamäkeen. Se oli vaan minä, jep mä näin, että se olit sinä. Katsotaan, siellä on Revilotto vaan tuijottelee. Tuijottelee tänne päin, en tiedä miksi tuijottelee. Mikä juttu, pelottava. Pelottava kaveri, kun vaan tuijottelee, mutta kai se on hyväksyttävä, että silleen saa tehdä. Tai silleen, tee sauna. Saunan voisi tehdä, toi on hauska idea. Mä oon yhden saunan tehnyt silloin Minsuariin, siitä tuli ihan nätti. Itse asiassa mä oon tehnyt 2 saunaa, mä oon tehnyt monet saunat, kuulkaas. Jos ette ole nähnyt, niin kannattaa käydä tsekkaa joku kerta, kun mä rakentelen saunoja. Katsotaan sitten, musta tuntuu, että mun koalit on näköjään loppu jonnekin. Mä en tiedä, miten ne on loppu, mutta eikä sillä voi mitään. Otetaan tosta toi ja sen jälkeen kerätään vielä lisää juttuja. Joo, tee sauna, sen vois kyllä tehdä. Miten pääsee pelaamaan? Joku kyseli sitä vai? Sieltä pääsee, jos liittyy minekonnaksi, niin pääsee näihin peleihin mukaan, mutta tosiaan pääsee muillakin tavoilla. Tänne ei pääse muilla tavoilla, mutta
niihin minipeleihin pääsee sitten. Pääsee sitten muilla tavalla. Ilmari 777 ilkeää! Kosta tulee ja tiedän jo miten. Oh, voi ei. Ilmari tulee ja kostaa mulle. Nyt mun pitää kyllä pelätä ja olla varuillaan. Musta tuntuu, että se tuo mun koko talon ja sit mä oon silleen, että no, älä tuo mun taloa. Ei saa tuota toisten taloja. Se on sellainen, mikä on kielletty. Toisaalta toisen tappaminen, joka kielletty, mutta sit jos toinen on toisen talossa, niin ja jos sen kamat säilyy, niin se on ihan fine. Ja tota silleen. Toisaalta mä oon niinku tän servun hosti, niin mä voin tehdä just mitä mä haluun ja mä voin kertoa just muille, mitä niitä säännöt on ja ne ei voi tehdä yhtään mitään ja niin. Jos ne valittaa siitä sitten, niin älkää pelatko sit täällä tai silleen, eikö se ole niinku joku juttu. Nyt mä ollaan tarpeeksi korkealla tai matalalla itse asiassa, joten nyt periaatteessa jos mä lähden niinku mihin suuntaan vaan, niin mun pitäisi löytää tavaraa. Ja tota, tällä hetkellä tilanne on siis se, että mä en oikeastaan tarvi mitään ihan erikoista. Mä hiukan kerran tästä nytten, mä haluan päästä tonne, katsoa jos mä pääsen endportaalin läheisyyteen, niin sit mä oon ok tässä tilanteessa. Mutta tota, muuten tota, niin mä en tarvi yhtään mitään ja ehkä hiukan kuoli mä haluaisin, jotta mä saisin sitten tehty noita torcheja ja mä tuun tekemään sitten tonne ylöspäin tosiaan ne, sen portaikon, niin ne on ainoa mitä mä haluan niinku tällä hetkellä tehdä, joten katsotaan mitä tehdään. Onks mut nyt julistettu lehmäksi? Taitaa olla, että Ilmari olikin lehmä. Ilmari olikin vain lehmä, vai mitä se menee? En mä tiedä. En mä enää tiedä mitä sut on julistettu, kuka on julistanut ja mitähän, mutta joka tapauksessa vitsit kun mulla on niin paljon tätä roskaa, mä en ymmärrä mistä mä roskaa on saanut. Okei, ei mun on ihan turha heittää tätä pois, koska mä saan ne kuitenkin takaisin kaikki roskat samantien. Joten yritetään nyt katsoa, jos me nähtäis täällä jossain koalia, jos täällä ei tule koalia vastaan, niin sitten me tehdään sillä tavalla, että mä käyn hakemaan sitä jostain ylempää ja katsotaan miten tehdään. Mitä pääsee minekonnaksi? Minekonnaksi pääsee sillä tavalla, että liittyy minekonnaksi. Se on tosiaan maksullinen ränkki, minkä voi hankkia. Siinä on se tilanappula vieressä, sen liitynappula, niin siitä pystyy tosiaan liittymään. Ja täällä ei kyllä mitään ole, joten ehkä mä turhaan tässä kohtaa mainailen. Ja miksi kaikki on mun maineilla? Eikö ihmiset ymmärrä, että ne vois tehdä omikin maineja? En tiedä, mutta tehdään tällä tavalla ihan läpällä. Läpällä! Hei, noin, moikka! Mä lähden tästä näin tässä kohtaa pois. Ja ups, toi meni väärään kohtaan, joten vitsi, toi oli ilkeet tää tolle, mutta jatketaan me joka tapauksessa tänne päin, ja siis täällä on kaikki pelaajat samassa paikassa, ja samassa läjässä, mutta ei kai sillä voi mitään, kaipa ne tykkää vaan olla mun kanssa samassa paikassa, mutta katsotaan, otetaan toi nyt pois, ja sitten lähdetään laittamaan näitä tällä tavalla, ja näin, vitsi, tässä menee kyllä kauan aikaa, että saa noin laitettua, ja me pelaa Jyksedin kanssa voisi pelata, mutta kun Jyksedin ei oikein tällä hetkellä halua muuta kuin pelata yksin, niin ei sillä voi sit oikein mitään. Mä oon kovin kysely sitä ja se sanoi, että kyllä voitais jossain kohtaa, mutta sit pitää odottaa vaan sitä, että se vastaa ja sanoo, että nyt voidaan pelata. Niin sittenhän me pelataan. Miksi tässä on tällainen? Täh! Mikä juttu? En ymmärrä. Noin! Mahtavaa! Woo! Nyt meillä on tällainen portaikka ja sit me päästään tästä ylös. Ja se on hyvä juttu. Ja tänne ei tulla, voi elämä! Eiks ihmiset ymmärrä? Kohta toi kaveri kuolee, jos mä pääsen, kuulkaa, käsiksi siihen, joten toi on niin vaikeeta. Ihan sama miten mä teen sen, niin väki pääsee kuitenkin vaan samaan paikkaan. Tarvisi vaan rautaa. Saa kerätä. Täällä on siis jos täällä on uusia tyyppejä nyt paikalla, niin tosiaan tähän on siis se maailma, mitä mä pelasin silloin mun 20 striimissä, jos joku tosiaan sitä ei tiennyt. Ja täällä tosiaan on paikka, mitä sinne pääsee. Siellä kysytään yhä, miten pääsee minekonaksi. Mun mielestä mä äsken just selitin. Siinä on se liitynappula, jos sulla tosiaan on mahdollisuus ostaa jäsenyyksiä, mutta jos sulla ei oo, niin sitten siinä ei oo sitä. Ja täällä tosiaan on siis sellainen paikka, kattokaa. Täällä on mainit. Täällä on yleiset mainit, mistä pääsee tästä alas, vaikka kuinka syvälle. Mä voisin itsekin käyttää näitä, mutta mä halusin tehdä omat tällaiset pienet mainit myös. Ja täällä on näköjään waterpulloja, joten en mä sellaisia tarvi. Ja täällä on tosiaan meidän kaikki kamat, mitä me silloin Endiin tarvittiin. Ja kuule, Ender Dragon on tapettu, uskokaa tai jälkää, mutta mulla on tällaiset kamat ja mä oon tappanut Ender Dragon, joten ei kai siinä. Mikäs tää on? Yksin Soul Sandy House. Täh! Kuka on tällaisen tehnyt? Soul Sandia ja okei, mielenkiintoinen. Mielenkiintoinen, mutta kai sekin on hyvä. Teet trampoliini. Vois tehdä jonkun tollasenkin hauska. Mutta katsotaas nyt, että mitäs muuta meidän pitäisi tehdä tänne näin. Onko Timanttikin sun hengissä? Toi on muuten hyvä kysymys, mä en tiiä. Katsotaan, onko täällä chatissa lukenut mitään siihen liittyen. Timanttikisu ei lue mitään Timanttikisuun liittyvää. Ei lue mitään Timanttikisuun liittyvää. Sanokaa, jos te näette, koska mä en ehkä kaikkea ehdi lukemaan. Mutta ei näyttäisi olevan mitään Timanttikisuun liittyvää. Tuolla se yhä on. Tuolla se yhä istuu! Mitä ihmettä? Miten se voi olla noin kauan tuolla? Mä en ymmärrä, miten se ei voi olla niinku mennyt minnekään, mutta Revilotto sanoi, että sillä on jotain näytettävää, joten mä tuun katsomaan, mitä näytettävää sulla on. Miksi sä hakkasit mun?
minne sä nyt meet? En mä tiedä, haluuks mä tulla sinne. Ei oo todellista. Miks täällä on tälläsi mun talon vieressä voi elämä? Oi roska. Tällainen paikka mun talon vieressä. Ei oo todellista. Mitä toi tekee? Toi avaa tällaisen ihmeellisen paikan. Ahaa, ahaa. Sentää salakäytö vaan niinku ihan mun naapurissa. Ei oo todellista. Mä en itse tekee ollenkaan mitään juttuja, joten tota noin, voi voi. No ei saa, että miksi timanttikin sun afkaa? En osaa sanoa. Ehkä se tota niin, sitä väsittää tai jotain sellaista, niin siksi se ehkä afkaa. Mutta joka tapauksessa, okei, okay, kaikki näyttää olevan hyvin, joten kaikki hyvin. Miksi sä saanut rankkia, vaikka ostin King Konnan? Ei tiiä, mä en usko, että toi pitää paikkansa, ikävä kyllä, ja tosiaan käpsilläni niin lähti pois saman tien. Voiko joku auttaa mua? Missä sä tarvit apua? Kerro ihmeessä. Huono laatu, ikävä kuulla, jos on huono laatu. Mä en voi asialle tiedä oikein mitään. Toivottavasti tota, niin, peli ja muu laatu on kuitenkin kohillaan, että on laadukas sitten sisällöllisesti. Ehkä mahdollisesti. Mä en tiedä, että mä olisin voinut jättää ton itseasiassa pois. Mä teen silleen, että mä otan siitä ton pois, koska muuten kaikki tulee tänne mun kotiin. Mun koti ei ole mikään yleinen niinku leikkipaikka tai mikä juttu. Loppu tällainen, jep, hyvin sanottu. Mä en tiedä mitä se sanoo, mutta joo, ei nyt ei sinne mennä. Ei sinne, sinne ei todellakaan, sinne ei mennä. Vapaa, noin, elä tuu tänne perässä, elä tuu, hyvä, kuvaajat lähti pois, hyvä. Kaikki on ulkona, me ollaan taas takaisin sisällä. Kaikki on erittäin hyvin, vitsi kun mulla on täällä näitä tyyppejä. Mikä on pieni, joka pääsee pelaa sun kanssa? Tosiaan siis diskokonna pääsee kaikkiin muihin paitsi tänne. Ja tota noin, niin minekonna pääsee sitten taas tänne. Ja silloin sitten jotain muita pieniä etuuksia, mitkä sitten ei taas liity niin paljon näihin peleihin, mutta... Mut se on se, mitä tällä hetkellä on. Nyt me ollaan saatu tosiaan tehty silleen, me saatiin toi portaikka tehty tonne alas. Mulla on täällä itseasiassa muutama timantti, mistä mä oon vähän yllättynyt. Mä en tiedä, mulla on timantteja. Ja mulla ei oo ollenkaan koalia. Siis mulla ei ole täällä missään koalia, mikä on todella outoa. Mä olisin luullut, että mä olisin jossain vaiheessa kerännyt vähän koalia. Mutta se tarkoittaa vaan sitä, että me mennään siinä tapauksessa mainaamaan sitä. Mä en tiedä, oliks mulla nyt jossain täällä tosiaan siis... No mulla on timanttipikki, mut siinä on ihan loppu toi, joten se on vähän huono. Tiputa ne kissat veteen timanttikisun seuraksi. Toi vois olla hyvä idea. Hei, toi oli muuten loistava idea, kokeillaan. Heitä yksi kissa sinne niin ainakin. Mennään tästä näin, sinne päin. Timanttikisun kaveriksi, se tarvii kavereita. Ei, älä nyt väärä suunta. Noin, mene sinne päin. Tosta noin. Noin, tosta, hyvä. Minne se katos? Täh! Mitä se teki? En mä ymmärrä, mutta hei! PQP jäsenys päivitettiin King Konnaksi. Tervetuloa King Konnaksi. Mahtavaa nähdä sut tuota noin King Konnana. Mä yritin avata teille ovea, mutta et halunnut. Wow! Vitsi, tän odottanut yhtään tollaista. Kuulostat meidän opelta. Ehkä mä oon teidän ope. Ai vitsit, PQP, mikä juttu? Pistä chatti jotain kivaa. Tervetuloa tosiaan King Konnaksi. King Konna on kyllä sellainen ränkki, kuulkaa, että jos sellaisen hankkii, niin... Wow, pistäkää ihmeessä tuonne PQP-chattiin, pistäkää sinne tervetuloa ja muuta tällaista, niin totani, saa kunnon tervetuliaiset, koska tosta ei edes tule ilmoitusta mihinkään tää striimii, koska se on tosiaan päivitysränkki, eikä silleen, että se olisi niinku, mitään muuta, joten se on vähän ikävä, että siitä ei tule mitään superilmoitusta, mutta ei saittaa. Ovikello on just paras, hyvä, jos tykkäätte ovikellosta. Tuu hakee sut mistä, oot sä täällä jossain, oot sä täällä pelissä, mikä sun nimi on? Mikä sun pelinimi on? Mä voin tulla itseasiassa hakemaan sut. Saadaan jotain sisältöäkin tähän hommaan. No niin, mitä noi kaikki tosta noin kyttäilee? Mennään me täältä näin, koska mä en nyt jää noitten kanssa leikkimään. Laitetaan tosta noin ja sitten lähdetään etsimään PQPtä, jos se olisi sellainen juttu, mitä pitäisi tehdä. Täällä voisi toki olla... Ai niin, mä tarvein... mä käyn hakemaan ihan nopeasti pari koalia. Kiva, kun noi tuolla mun oven takaa vaan odottamassa. Jos annat mun hakea parit koalit, niin mä tuun sit hakemaan. Sanot sun pelinimen, niin pääset sitten mukaan. Kädet ylös tämän ryöstä, sanoo joku tuolla noin. Okei. Milloin loppuu striimi? Mä striimalla aina tunni tosiaan. Mä aloitan kello 16, mä lopetan kello 17, joten noin tunnin siis striimalla aina. Joten loppuu siinä tapauksessa kello 17. Mä en tiedä, pitäisikö mun tehdä... Noin, tosta olisi itseasiassa tollasia, jota... Voi vitsit, mennäs tänne näin hakemaan nyt tätä koalia meille, koska sitä meillä ei ollut missään muualla. Sitä tästä näin tällä tavalla. Ja PQP ja sairas tulee chattiin sitä. Mahtavaa. Tehän hoidatte homman just niinku pitää. Joten otetaan tästä näin meille siinä tapauksessa kuolia ja lähdetään etsimään se PQP. Katsotaan jos me löydetään se. Joten Naksufrendi kysyy, että voitko etsiä mutkin. No siis mun koordinaatit on tosiaan toi 1400 jotain. Joten sillä pääsis messiin tänne näin jos haluaa. Ja 50 tuolla vasemmassa ylänurkassa tosiaan ne koordinaatit näkyy. Sori, täällä on tosi pimeätä, mä otan tästä ihan
nopeasti pari koalia, sit voidaan jatkaa, mutta tässä on niin monta näitä koalia, niin mä otan nää kaikki. Mä otan nää kaikki koalit, kattokaa tosta näin, noin sieltä tulee joku tyyppi tänne näin apua. Täällä on niin pimeätä ja pelottavaa, jos jollain on tortsi, niin heittäkää ihmeessä maahan. Ja jos jollain ei ole tortsi, niin älkää hetkä maahan. Vitsit, onks puuta? Onks puuta heittää? Ei, okei. Okay. Moikka! Okei, no niin, nyt meitsi tulee katsomaan teitä kavereita ja katsotaan, jos me löydetään teidät. Mun pitää ottaa tosta vaan yhdet pienet miksi niitä sanotaan? Hetkinen, mitä täällä on ovi auki? Täh, joku on nyt jättänyt se ove auki. Ei oo todellista, kuka täällä on? Täh, mitä se voi olla? Mitä toi ovi on auki? Kuka täällä nyt on? Kuka täällä taas pelleille mun ovenkaan? Ei oo todellista, kun mun ovet kaikki rikotaan. Katsotaan sitten. Täälläkö on juttu, mikä on rikottu? Musta tuntuu, että tuolta viety jostain syystä juttu. Ja joo, täällä on jostain syystä hakattu tää rikki. Mä en tiedä kuka niinku näitä juttuja rikkoo, mutta älkää please rikoko toisen omaisuutta, koska se ei olekaan kiva juttu. Mä joudun koko ajan korjaamaan se aina silleen, että mä etin täältä jostain sitten tavaroita. Ja mä en nyt itseasiassa löydy mistään edes näitä tavaroita, että se on ikävä juttu, joten tosiaan täällä on samat säännöt koskee täälläkin kuin normimaailmassa, että ei grieffata toisten taloja. Jos siitä jää kiinni, niin sitten ikävä kyllä joudutaan poistamaan kaverit niin kuin täältä palvelimelta tai silleen, niin mä en suosittele sitä. Ja nyt se on takaisin siellä. Okei, nyt se pitäisi taas toimia. Ymmärtääkseni? Ei, miksi sä oot... se ovi on vaan laitettu takaisin väärinpäin. Sekin on sellainen juttu, mikä voi olla juttu, joten kokeillaan sitä sitten seuraavaksi. Otetaan toi tosta noin ja sen jälkeen laitetaan tää. Musta tuntuu, että se oli tyyli Ilmari, ketä tän teki. Mä hyväksyn tämän. Katsotaas nytte. Toimiks se nytte? Kaikki käymään linkille. Ei, come on! Oi vitsi, toi oli kyllä hyvä, toi oli hyvä. Pakko myöntää. Hyvä oli. Hauskaa oli. Hasui jutui. Ei vitsit. nyt mä pääsen takaisin sisään. Mulla oli vielä juttu, mitä mun piti hakea puuta ja... mä rikoin tää koko jutun, enkä tajunnut, että se oli toi ovi, mikä oli väärin. Vitsi, tää on kyllä taas yhtä vuoristorataa tää striimi. Tosta tätä tollaset ja nyt lähdetään sinne niin hakemaan sitä kaveria. Katsotaan, jos me löydetään se. Jos ei löydetä, niin se on ikävää, mutta pääsenkö huomenna pelaamaan? Huomenna tosiaan minipelejä pelataan, silloin on mahdollisuus päästä. Nyt PQP, kerro missä päin sä oot, niin mä tuun etsimään sut. Nyt niin vihdoin päästään etsimään sitä PQPtä. Katsotaan, minne meidän seikkailu vie. Mä tiedän, että se on varmaan täällä päin. Jos sun koodit näkyy, niin kerro sun koordinaatit, niin se auttaisi asiaa. Ja mikäs PQP:n pelaajanimi on? Se on varmaan toi... kuka on PQP? Mä en edes tiedä, kuka sä oot noista. Sä oot varmaan... Miska? Miska Master, niin ootkin muuten. Miska Master, joten lähdetään etsimään. Katsotaan. Mikä on PQP-viesti? PQP-viesti on toi PQP:n käyttäjänimi, niin sitä varten laitettiin. Laitetaan tänne näin nyt soihtuja, jotta sitten löydetään takaisinpäin. Tässä on soihtu. Ja laitetaan näitä vähän tälleen tiheämpää, jotta sitten selkeämpi, että minne päin pitää lähteä. Mutta jos tosiaan PQP oot vielä paikalla, niin kerro sun koordinaatit, niin se auttaa asiaa. Muista plussat ja miinukset myös kertoa, jotteikö silleen, että me lähdetään väärään suuntaan etsimään sua. Ja niin katsotaan, mitä menee. Löysin! Mitä löysit? Mä en tiedä mitä sä löysit, mutta käydään katsomassa. Täältäkö me mennään? Ja tänne päin, kyllä, hyvä. Tästä näin jatketaan matkaa. Täällä ollaan näköjään kävelty ihan niinku hienosti. Ja katsotaan sitten tosta noin. Tosta pääsee, jatketaan. Joku kysy taas, että miten tänne pääsee. Tosiaan yhä sama juttu, jäseneksi liittymällä pääsee. Ja laitetaan nyt näitä, soittuu ja silleen, ettei kukaan enää voi eksyä täältä näin. Tuolta mennään tästä pitkin, tosta noin tolla tavalla, vapaa, ja jatketaan tänne päin, vapaa. Ja katsotaan nyt, täällä menee tällainen, kuolen nälkään, voi ei joku kuolen nälkään. Pero, älä kuolen nälkään, mä tuun auttamaan sua, mä oon juuri kohta siellä. Täältä näin mennään, täällä menee tällainen soittuväylä. Tää on aika selkeä tää väylä, ja kun tuu takas, niin kosto. Hetkinen, mä luulen, että sä teit jo sun kostos. Mun mielestä toi oli hyvä kosto, mitä sä teit, mutta... En sit tiiä, hirveä grieffaa, ja vai miten se menee? Okei, katsotaan sitten. Täältä näin, pikkuhiljaa. Ilmari ei pysty enää kostamaan siltä tavalla, että se laittaa spämmiä viestejä, koska YouTube on sanonut sille, että ei enää spämmitä. Niin, sit se ei enää tee sitä. Okei, tuolla on joku kaveri. Hetkonen, miksi sä näytät niin kultaiselta? Sä oot niin kultainen, sä oot mun kaveri. Hetkonen, sä et oo mun kaveri. Mene pois! Mikä juttu, miksi sä hakkaat mua? Ei, nyt ihan oikeesti. Nyt kuole pois siitä. Noni, täällä voi rämpittää, mä aina unohan sen. Hetkonen, tää soihtutie vaan loppu. Hetko, eikö jatkuu se tuolla.
Okei, täällä alkaa sataa lunta. Okei, alkaa tulla kylmä. Mitä mulle on käynyt? Timantikys, mitä sulle on käynyt? En mä tiedä. Mitä sä oot tehnyt? Ei mitään käsitystä, mitä sä oot mennyt tekemään. Kerro ihmeessä, mitä sulla on käynyt, jos tiedät. Tiedät, mitä sulla on käynyt, koska mä en tiedä, mitä sulla on käynyt. Joten en osaa sanoa yhtään. En osaa sanoa, ei varmaan katsojatkaan osaa, vai osaako? Sanokaa, et tiedä, mitä on käynyt Timantikysulla. Ei mitään tietoa. Päästä sisään. Elkää nyt päästäkö toisiaan sisään, kun siellä on tota, niin kaikkea muuta. Ja nyt mun soidut loppu. Joten voi vitsit. On jossain kopissa kuin Afkin. Siis mitä oot jossain kopissa? Joudut jonnekin koppiin. Mitä ihmettä? En mä ymmärrä. Se olis Lincoln. Mitä? Mä en oo tehnyt mitään. Mä en oo tehnyt yhtään mitään. Ei kannata katsoa striimistä yhtään taaksepäin. Se ei nyt näin. Siellä ei oo nimittäin yhtään mitään. Onko se PQP nyt laittanut mulle yhtään mitään viestiä, että missä päin se täällä menee, koska mulla loppuu nyt soihdut ja mä tarvisin puuta seuraavaksi. Ja vitsi kun tää sataa näin paljon ja mulla on nälkä koko ajan, joten vedetään nyt tätä safkaa ja katsotaan mistä löytyy PQP. PQP pistää mulle viestiä tai jotain jonnekin. Katsotaas, onks PQP miss oot, laitan tänne. PQP miss oot, kysymysmerkki, katsotaan se vastaa. Vastais nytten. Ja mä en oikein tiedä missä me ollaan, siis me ollaan todella miinustasolla, joten se on vähän huonompi homma. Tuolla on puita, joten käydään hakemaan puita muutamia. Ja katsotaan, wow, täällä onkin tällaisia pikkusia vuoristoreittejä. Okei, katsotaan onko meillä jotain, mitä me voitais hyödyntää tässä vuoristossa. Onhan meillä muutama tällainen, joten me päästään periaatteessa ehkä tästä näin yli. Toivottavasti ainakin, katsotaan miten käy, tästä näin. Aini joku selitti, että tälleen pääsee kanssa tekemään. Jotenkin tälleen. Tolleen, okei, okay, cool, nätti. Niin ei oo niin vaarallista, jos tekee tälleen. Hoppaa. Okei, toi on vaikeet, mutta joka tapauksessa päästään hakemaan täältä näin puuta. Otetaan puuta, niin sit me nähdään taas. Hyppää, hei, nyt taas. Nyt taas, kuulkaa, me ei hypätä yhtään minnekään. Katsotaan sitten, otetaan tästä nyt tavaraa. Hyppää. Mitä eroa Javalla ja Bedrockilla? Ne on täysin eri peli. Ei kai siinä mitään muuta eroa oo, muuta kuin että ne on täysin eri peli. Joten aika paljon eroa. Itse tykkään enemmän pelata Javassa, mutta mä oon nyt alkanut pelaa myös Bedrockia ihan sitä varten, koska suurin osa katsojista pelaa myös tätä. Ja mä haluan tietää, että onko tää sellainen, mitä kannattaisi vähän pelata enemmän vai mikä juttu. Hyppää, okei, mä hyppään. Ootteko valmiina? Okei, tästä lähtee, noni. Hoppaa. Noi, okei. Se oli nätti hyppy, pakko myöntää. Okei, no niin, hyvä. Sitten voidaan jatkaa ja katsoa, jos me jostain löydetään se yksi kaveri vai löydetäänkö yhtään mistään, joten ei tässä nyt meillä tällaisia. Mä luulin, että nää oli oakkiin, mutta nää olikin sprusa, joten mä oon vähän hämmentynyt siitä. Ja otetaan tosta tolla tavalla meille soihtuja lisää, jotta päästään jatkamaan ja hyppään. No mä hyppäsin jo, ettekö te nähnyt? Nätti hyppy, kiitos. Niin. Siitä näitte arskaa ainakin näki, että mä hyppäsin, joten se oli kattomassa, mutta ettekö te ollut kattomassa, en tiedä. Moi voi, ja vaan parempi, kaunis hyppy, niin vilttikin näki, kun mä hyppäsin, okei. Okay. Mut tuolla on ainakin tollanen, joten toi tarkoittaisi periaatteessa sitä, että minne se on matkalla? Ei vitsi, tästä tuli niin mieleen joku tyylin Pokemon. Pokemon, missä se ensimmäisessä jaksossa näkee jonkun legendari lentävä Pokemon, ja se silleen, wow, mikä tuo oli? Ja nyt me ollaan silleen, täällä on jossain lähellä joku kaveri, pakko olla. Täällä on ainakin hämähäkkejä ja muuta sellaista, joten kyllä täällä pakko olla joku. Onko täällä joku, onko mä oikeesti löytänyt jonkun täältä niinku ihan tuurilla? Katsotaan, toi zombi ainakin seuraa jotain kaveria tuolla. Ketä sä seuraat? Ketä sä seuraat, zombi? Et ketään vai? Ahaa, kiva juttu. Kiva. Eiks täällä oikeesti ollutkaan ketään? Nyt ollaan niin lähellä jotain tyyppiä, mutta ei ollakaan. Mitä? Mä en ymmärrä, kaunis hyppy. Niin oli kaunis hyppy, mutta nyt mä oon todella hämmentynyt tästä paikasta, koska miksi täällä on tällaisia tyyppejä? Täällä on fantomei, täällä oli zombeja, täällä oli vaikka ja mitä? Mut sit täällä ei kuitenkaan ketään niinku, missään. Joten, what? Mikä juttu? Musta tuntuu, että tää meidän seikkailu meni vähän pieleen taas, kun musta tuntuu, että se katosi se meidän kaveri. Joten täällä on ammuttu, kattokaa, täällä on ammuttu, tuolla on nuoli ja täällä on itseasiassa cobblestoneja myös. Joten täällä on pakko olla joku todella lähellä täällä, kattokaa, cobblestone löytyy. Tää on todiste siitä, että täällä on joku jossain. Mutta missä? Ei mitään tietoa. Voi vitsit!
Mä olisin niin lähellä nyt auttaa jotain tyyppiä. Musta tuntuu, että se on täällä jossain yksin peloissaan kyykyssä ja sit se ei taju, että kun se on kyykyssä, niin mä en näe sitä. Joten se on se juttu, mitä tässä nyt on tapahtunut varmaan. Joten mä en tiedä, mitä mun pitäisi tehdä, että mä löytäisin sen tyypin. Kertokaa, jos teillä on jotain ihme juttuja, mitä mä voisin löytää sen, koska mä en... Täällä on expa, kattokaa! Siis koko ajan vinkkejä vaan lähemmäs tyyppiä. Me ollaan lähellä. Kattokaa. Mut missä? Missä sinä olet? Tule pois piilosta. Täällä on soihtu. Tadaa, soihtu. Hei, jossain on joku. Tänne päin on menty. Mennään tänne näin katsomaan, mitä täältä oikein löytyy. Please, nytten tyyppi. Sen on pakko olla täällä jossain. Aiemmin luki, että se oli ammuttu. Mitä aikaisemmin luki, että se oli ammuttu? Mitä? Mä en ihan ymmärtänyt, mutta joka tapauksessa mennään katsomaan. Joo, mä tajusin. Eli toisin sanoen se on kuollut. Nyt mä tajusin. Eli siis kuka se oli, mä en edes tiiä, mutta täällä jossain joku kuollut on. En mä ainakaan näe kenenkään kuolleen täällä olevan. Katsotaas, täällä on nyt ne niin kuin meidän spawnialuetta pikkuhiljaa, joten täällä jossain pitäisi olla nyt tyyppejä. Mutta missä? Tuolla on joku Jonne-torni, mennään sinne päin. Katsotaan, jos sieltä löytyy jotain. Mikä torni? En mä tiedä. Käydään katsomassa, jos sieltä löytyisi. Sieltä löytyisi jotain avun tarvitsijoita. Se on varmaan kiivennyt tornia ollut silleen, että apua! Mä tarvitsen apua! Auta mua! Täälläkin on ammuttu! Hei, me ollaan koko ajan vaan lähempänä totuutta. Joten katsotaan täällä näin. Onko täällä ketään? Ei, ne on vaan juossut karkoja ja sitten ei ole koskaan tullut takaisin. Oppa! Hei, mitä hätää? Ootteko te täällä? Tiedättekö te, mulla loppuu koot ruokaa, jos mä oikeesti yritän etsiä teitä? Ei löydy. Olisiko kellähän ruokaa? Se on yleinen ongelma täällä servulla, kuule. Ei mitään hätää. Ei oo todellista! Se on tässä jossain varmasti ihan lähellä. Tästä tuli jonkun kadonneen jäljillä. Jep. Meidän kadonneen jäljillä oleva tyyppi on ihan lähellä. Olemme saavuttamassa häntä, mutta nyt en mä tiedä kyllä minne hän on mennyt. Täällä on zombi. Täälläkin se on varmaan sit ollut. Jossain kuuluu spideri. Mutta missä on tyyppi? Ei oo todellista. Musta tuntuu, että se ei koskaan vastannut siihen mun juttuun. Musta tuntuu, että se on kuollut tyyliin, niin se ei vain enää näe mun viestiä. Hetkinen, täällä oli expa! Expa vielä lisää! Oh my god, me ollaan niin lähellä tätä paikkaa. Se on jossain täällä. Me mennään nyt täältä näin vuoristoja pitkin ja katsotaan. Katsotaan, jos löydetään. Ai niin, nyt mä muistan, mitä mun muuten piti tehdä. Tossa jossain kohtaa. Vitsit, vähäks mä oon järkevä. Mikä on teidän koordit? Hei, nyt Pera, mikä sun koordit tällä hetkellä on? Kerro sun koordit. Mä oon täällä niinku sun jäljillä kettimässä sua. Mä tiedän, että Pera on kai eri kaveri vielä, mutta silti molemmat tyypit kelpaa. Molempia tyyppejä mä voin etsiä. Katsotaan nytten. Löytyisikö täältä jotain? Mitä veikkaatte? Se on tuolla sun takana luolassa. Täh? Se on mun takana luolassa. Musta tuntuu, että sä huijaat. Kuvaaja kuoli. Joten en tiedä, missä se on. Mutta me ollaan täällä, kattokaa, ja täältä löytyy lammasta. Ei oo todellista, ite on joku 1100 ja 100. Hetkinen, mistä mä näen koodit? Mä ite on ihan eri paikassa. Okei, mutta toi on eri kaveri. Me yritetään etsiä tällä hetkellä PQPta, joka on toisin sanoen, mä en edes muista sen toista nimeä nyt. Se oli se Miska D, hetkonen, mutta ei Miska D. Onks se eri kaveri? Hetkonen! Musta tuntuu, että Miska Master on Miska D. Kö? Vai onko? Ei mitään haju, tuu talolle. Eikö nyt mä yritän etsiä täällä näin sitä kaveria. Mä yritän etsiä sitä kaveria, sit kun mä löydän sen, niin sitten voidaan tulla paikalle, joten vielä on etsintää hiukan jäljellä. Mä uskon, että me löydetään se kyllä. Katsotaan, jos täällä päin löytyisi jotain. Ja tosiaan, hei kiitos Ilmari tosiaan. Ilmari, kiitos 2 euroa. Ehkä mä tässä kohta tuun, jos mä löydän mitään. Nyt on 0-0-0. No nyt mä tiedän, missä ainakin yksi kaveri on, joten me ollaan tosi lähellä. Me ollaan muuten todella lähellä. Täältä näin kun mennään, niin mä luulen, että me ollaan 0-0-0 ihan kohta. Joten hei, mä tuun auttamaan sua. Odota mua. Mä kyllä löydän sut. Katsotaan. Nyt mä oon 0-0. Ei täällä oo ketään. Mikä juttu? Ei oo todellista, ihan oikeesti niinku kauhean vaikeesti mä yritin löytää ja sitten ei oo missään. Oi voi, mä kovin yritin tulla auttamaan ja sitten se kaveri ei oo täällä. Se on, vai onks se niinku 0-0-0-0, en tiedä. Ei kun en ookaan, joku 250,
aha, jaha, okei. Mutta täällä on jotain mysteeristä. Kuka tietää, mikä paikka tää on? Mä taidan tietää. Mutta täällä ei ainakaan ketään ole. Vitsi, mä voisin vaan muuttaa tänne ja olla silleen, että hahaa, jääköt kaikki muut muualle. Mulla ei edes ole muuten arveita. On mulla muutama arvi. Itse asiassa tehdään näin. Kattokaa tätä. Katsotaan, onnistuuko tää. Tuus tänne näin, creeperi. Noin, ja sitten... BOOM! Okei, ei noin edes kuollut kaikki. Okei, tylsä. Tylsä leikki. Joo. Okei, mutta tässä meillä olisi niinku kaikkea mahdollista. Ja kattokaa, täällä on ihan sairaasti kaikkea. Mitä ihmettä täällä on joku asunut joskus, mutta kuka on täällä asunut, niin sitä minä en tiedä. Tai no tiedänpä. Mä oon täällä asunut, jos joku ei tosiaan tiedä. Tää on nyt se paikka, mistä me aloitettiin silloin se 20H-striimi. Joo, 20H-striimi. Täällä päin me silloin kuljeskeltiin. Ja meillä on tuolla jossain muuten kanoja suojassa, joten se on hyvä juttu, mutta... Se pointti nyt oli se, ei ollut pointti se, että mun piti etsiä tää paikka, kun mun piti etsiä niitä muita tyyppejä, mutta käydysti hakkaa, tuolla on ironipäinen tyyppi, rautapää kuole pois, niin tota saada sulta ehkä tavaraa, saadin rautakypärä, ja protection 1, no me otetaan se tässä kohtaa, joten se on hyvä, hei älkää kertoko mitä, mä en tiedä mistä puhutaan, mutta joka tapauksessa, eli täällä ei ollut yhtään mitään, joten tää oli vähän roskapaikka, mä voin kertoa täältä hiukan tätä, mutta kyllä mä löydän sen vielä jossain kohtaa, sit kun tulee 24K, niin tuleeks 24H, ei tuu, mutta sit kun tulee 30K, niin sit tulee varmaan 30H, joten sitä odotellessa, joten jos haluatte tosiaan, että tulee 30 tunnin striimi, niin pistäkää kanava tilaukseen, niin tulee jossain kohtaa 30 000 täyteen, ja sit tulee 30 tuntia täyteen, ja tosiaan se mitä mä ajattelin, nytten oli se, että mä tekisin silleen, mä ottaisin tos noin ton Nether-portaali jonnekin sinne spawnin luokse. Ja sit kun se on siellä spawnilla, niin sitten sieltä pääsis Netherin kautta helposti oikeaan paikkaan. Mut ainut ongelma on se, että niin meillä ei oo timanttia. Joten periaatteessa... Jossain kävelee joku hullu. Hullu tyyppi. Periaatteessa mä voisin lähteä etsiä timanttia. Ja sitten kun mä löydän timanttia, niin mä tulen tekemään sen portaalin sinne. Niin kuulostaisiko se järkevältä idealta? Laita facecam päälle, niin donaan 100€. Ei mulla ole ikävä kyllä facecamia, jota mä en pysty sitä tekemään. Ja ei mulla muuta. Ei mulla muuta siihen liittyen, mutta mä voisin periaatteessa etsiä tosiaan timanttia. Olisiko se järkevä idea? Vai onko se sellainen tyhmä idea, mitä vois nytten toteuttaa? Koska mä tarvisin sitä timanttia periaatteessa, me ollaan muuten liian korkealla. Ei ihme, ettei ole löytynyt yhtään mitään. Joten tarvisin timanttia, mutta se sitten, mistä se löytyy, niin se on hyvä kysymys. Mitä täällä on? Ai niin, joo, mä oon tällainen kaivellut. Kaivellut menemään vaikka miten sattuu, mutta katsotaan nyt, tästä voidaan mennä. Ja katsotaan, mä voisin käyttää nyt vaikka niinku tän tästä loppuun tolla tavalla. Ja katsotaan, jos mä... Mitä? Hetkinen, mä vaihdan mun mielestä noita kai paikkaa. Tää? Ai niin, soitu ei pysty laittamaan tuohon noin. Tää on kyllä yksi. Tää Bedrock on kyllä yksi ihme juttu. Me katsomaan Ilmarin juttu. Mä voisin katsoa sen sit seuraavassa striimissä, joten mennään seuraavaksi katsoa se. Ja mutta nyt mä en usko, että me ehditään enää sinne. Mä haluaisin nimittäin seuraavaksi tehdä sen Nether-tunnelijutun. Joten mä tuun tekemään varmaan sillä tavalla, että me tullaan nyt etsimään tosiaan täältä näin timanttia. Sitten kun me löydetään se, niin me voidaan jossain kohtaa löytää kans kavereita. Ja riippuen vähän milloin mä löydän mitäkin, niin sen mukaan me mennään nyt sitten. Mutta vitsi, kun mulla tää ironpikkikään ei oo mikään niinku... mitenkään vahva tai silleen. Mulla on onneksi mukana muuten enchantaus pöytä, eli mä pystyn enchantamaan, jos mä haluun, niin jotain tavaraa jossain kohtaa. Joten se on ainakin kova juttu. Mene kotiin. Mä oon niin kaukana kotoa, että nyt mä en ainakaan lähde sinne kotiin päin niinku vaeltamaan. Mä menen sinne jossain kohtaa. Kato chattiis linki. Katoin aika paljonkin. Täällä on näköjään käyty. Täällä on jotakin. Jotakin pientä, katsotaan, olisiko täällä timanttia. Mä en usko, että täällä on timanttia, koska jos täällä olisi timanttia, niin mä olisin varmaan sen löytänyt täältä, tai joku ainakin olisi löytänyt sen, joten sitä tuskin täällä on. Me voitaisiin syödä noi pois, heitetään pois nyt vaikka toi raaka liha, sitä mä en nyt tarvi. Itse asiassa mä en tarvi puumiakkaa esimerkiksi, mä en tarvi graniittia, mä en tarvi tollaista, mä en tarvi villaa, mä en tarvi maalausta, endrodi, no pidetään se, redstone torchi tuskin tarviin, ja muuta tällaista, siinä mä voisin tehdä itselleni lisää perustortseja, niin mä ehkä selviäisin paremmin näistä jutuista, ja sitten katsotaan, tästä jatketaan tonne päin, ja mä voisin jatkaa jopa näin, joten joo. Miten voi tehdä oman serverin? Oman serverin pystyy tekemään sillä tavalla, että tekee. En mä osaa selittää, koska en mä tiedä, miten sen pystyy tekemään. Joten liian vaikeita kysymyksiä. Et ikinä nää mun viestejä. Kyllä mä näen teidän viestejä. Ei hätää. Tykkäätkö pelata kauhupelejä? En oo pelannut kauhupelejä oikeastaan koskaan. En tykkää niistä pelata, joten en pelaa niitä.
En katso oikeastaan kauhuleffojakaan. Mä en tiedä mikä ilo siitä saa, että niinku pelottelee itseään tai silleen, niin sit mä en tee sitä. Niin niinku vähän tuntuu turhalta tai silleen. Kai se on jonkun mielestä kiva sellainen pelon tunne, mutta enpä. Enpä itse ainakaan ehtinyt siihen perehtymään niin paljon, että sellaista tekisin. Ja tota, voi vitsit, kun niinku koko ajan jotenkin nälkä. Hyppää laavaan. En hyppää laavaan. Sori nyt vaan. Mä teen täällä nyt tosiaan muutaman uunin, koska mulla on mahdollisuus tehdä uunia. Otetaan tosta vaikka 3 uunia. Heitetään tosta noin ja heitetään leveri pois. Jotta mä saisin hiukan tilaa nyt mun inviin tosiaan, että mä heittäisin tonne noin yhden tollasen. Ja sen jälkeen mä heittäisin tonne noin mun ruuat. Sen jälkeen mä heitän tonne vielä lisää ruokaa ja heitetään sinne. Pystykään leveriä polttaa? Ei, okei. Okay. Miksi mulla... mä voisin ton puumiakan nyt polttaa. Ainakin. Ja sitten periaatteessa mä voisin polttaa tästä näin niinku tikkuja. Tikkuja tolla tavalla. Eli otetaan, missä meidän tikut on tuolla. Noin, hyvä. Saatiin ne. Ja sen jälkeen me voitais saada tästä nytten tavaraa. Ja ollaan taas vähän paremmissa tiloissa tai silleen. Ja katsotaan, jos me löydettäisiin jotain muuta. Ja mä en tiedä, onko mulla sitä rautaa. Mulla on sitä rautaa kans itse asiassa. Eli me voitais laittaa sitä. Ja hetkinen, miten niin toi ei... Niinku... Täh? Miten toi kulta ei koskaan palannut? Mä en tiedä. Mä en ymmärrä näitä logiikkoja aina, miten noi toimii. Että kun joku ei pala ja joku palaa, mutta... Ei kai siinä. Mulla on vähän tylsää, voitko viihdyttää? Ei, timantti! Hup! Ei vitsit! Oi, mitä? Mitä kein? Sä viihdytät ite mua, kiitos Topias. Toi oli hyvä. Vitsi, mä yllätyin ja sairasti. Mä luin vaan sun kommentti siinä ja... Joo, kelpaa. Me voitais tehdä nyt se timanttipikki tosiaan. Ja mä en tiedä löydänkö mä vaan kotiin oikeesta paikoista. Ja mä en tiedä mikä voi idea nyt oli tästä näin. Mut GG, todellakin GG. Toi oli ihan sairaan hyvä ajoitus. Niinku täydellinen. Täydellinen ajatus. Vitsi kun mulla olisi niin Fortune, mutta eipä ole, niin ei voi mitään, mutta toi tarkoittaa silloin sitä, että me ehditään tänään käydä vielä tosiaan ainakin sinne asti, että me päästään sinne Netheriin, joten katsotaan löydetäänkö me sinne ja katsotaan, jos me saataisiin sitten löydettyä reitti jopa sinne, minne te halusitte, että mä löydän reitin, eli sen Ilmarin luokse. Mutta kun vitsi kun mulla on näitä tavaroita niin paljon on tavaroita, ettei mulla riitä nää inventoritila. Ollenkaan. Mitä mä heitän pois? Ei mun tarvitse periaatteessa heittää mitään pois, mutta ehkä leveri mä en tarvi. Ehkä mä en tarvitse redstone torchia, siitä puhuttiin jo. Ja oliks mulla täällä vielä jotain, mitä mä tarvin? No ei oikeastaan, voin mä sen lihaa ottaa mukaan, jos sitä tarvis. Ja sitten ei muuta kuin mennään katsomaan, että löydetäänkö me tarpeeksi portaliaineksi. Ja mulla ei muuten ole flinttiä, joten sitä pitää kyllä kerätä tosta matkan varrelta. Varmasti löydetään jostain matkan varrelta sitä, joten se ei ole nyt ongelma. Katsotaan, toivottavasti löydetään matkan varrelta sitä, koska muuten se on ongelma sittenkin. Hello, flint tossa. Hyvä, joten otetaan meille sitten lapio käteen. Tuolla on lapio, otetaan se. Ja sitten tosta noin, katsotaan millä saadaan flinttiä. Anna mulle yksi flintti nyt, please. No niin, joo, me ymmärretään, että se kestää aina kauan ottaa flinttiä, mutta nyt me tarvitaan se. Tarvitaan yksi flintti. Joko? Ei, mä muuten jossain kohtaa heitin pois se, joten en sitten tiedä. Milloin survivalia? Nyt on survivalia. Ensi viikolla tulee varmaan lisää tätä. Tossa saatiin flintti. Joten heitetään nyt pois jotain roskaa noin. Niin saadaan flintan stiili. Sitten me voidaan heittää pois vaikka tollasia bone mealia, niin mä en tarvi. Otetaan toi tosta noin. Otetaan tää tästä näin. Ja sen jälkeen me voidaan mennä täältä näin. Ja ensi kerralla voidaan yrittää sit rakentaa niinku sellainen kunnon reitti sinne. Nyt yritetään vaan löytää se paikka. Jos mä muistan enää yhtään koordinaatteja, mikä toki kans voi olla vähän hankala homma. Ja täällä olisi ollut flintti, niin sitä mä just tarkatin, että täällä kyllä oli jossain. Ja nyt me tarvitaan nää vaan, tässä voi mennä hetkeen, me saadaan nää. Mä en tiedä, pitäisikö mä laittaa joku F-juttu tai jotain, mutta mennään sillä, että otetaan nää nyt tälleen. Ja nyt mä pystyn nyt samalla juttelemaan teidän kanssa, joten sanokaa ihmeessä. Ihmeessä laittakaa viestiä, jos haluatte jotain jutella. Ja nyt on koordeissa 0-0. Nice, hyvä. Okei, tuu sitten tänne päin. Mä oon koordeissa -30 ja -100. Joten ei pitäisi olla hirveen vaikeaa. Tunti täynnä, jep, niin on, mutta nää kun mä saisin tästä kerättyä. Itse asiassa, niin mulla ei ole taaskaan invitilaa. Voi vitsit, ja sä annat mulle sen sitten niinku kaikista mahdollisista vaihtoehdosta. Heitäs toi pois nytte. Ja mä voisin tehdä silleen nytte, mä laitan tää näin hiukan
nyt niinku soittuja, jottei tähän nyt ketään monsteri spawnaa, ettei tässä käy silleen, että yhtäkkiä me ollaankin pulassa. Noin, mä tiedän, että tuossa on portaali valmiina, mutta mä haluaisin tehdä se portaali niinku nyt tuonne sinne, missä minne kaikki spawnaa, niin sen takia mä vaihdan tätä paikkaa. Ja tota, teetkö salahuoneen? En mä nyt ainakaan tee salahuonetta, mutta otetaan tästä nyt nää. Ja tota, milloin lakiblokki? Sit kun joku suostuu mukaan sitä pelaamaan, sit varmaan. Sitten varmaan, en mä sitä yksin ainakaan ala pelaa mitään sellaista Lucky Block survivalia, en mä tiedä, onko siinä mitään järkeä. Onko siinä mitään järkeä? Tosta, noin, hyvä. Meillä on kohta kaikki nää otettu, ja sen jälkeen me päästään tekemään jotain kivaa. Mä tein yöllä jotain kivaa. Mitä sä teit? Ei mitään tietoa. Ja tota, niin mun pitäisi tietää niinku, että mistä mä sit pääsen oikeaan paikkaan. Mutta mä en oo täysin varma vielä, että mistä mä pääsen sinne. Mä yritän nyt etsiä se yhden kaverin nyt täältä näin. Ja sen jälkeen mä löydän paikat ja tota. Jos tota noin, niin täällä on joku tyyppi nyt, ketä on täällä pelissä ja haluu niinku päästä sinne spawnille, niin nyt ois hyvä paikka kuolla ja tulla sinne spawnille, ja sit kun on siellä spawnilla, niin siinä kohtaa tota niin mä tulisin hakemaan se tyyppi. Mä tiedän, että täälläpä oli yksi tyyppi, Pera itseasiassa kuoli just, joten okei, se oli varmaan se, ketä sanoi just äsken, että on, joo. Pera kuoli nyt, Pera, kerro sun koordinaatit, niin tota niin se auttais asiaa aika paljon. Että mä löytäisin sut varmasti. Mä tiedän, että se pitäisi olla se spawni jossain täällä päin. Näin just Slinkonin. Oi ei, se just näki, mut ei oo todellista. Miten voi käydä noin huono tuuri? Noin huono tuuri, että just näkee. Ja sitten katsotaan, mulla ei muuten ole ruokaa. Joten mene pois, noin. Okei, otetaan ruokaa. Nyt mekä pois, mene pois. Kuinka korkealla sait hypätä? No niin, hyvä. Okei, tuolla pois. Noin, räjähti siihen. Okei, kaikki hyvin. Muistakaa syödä. Ei mitään hätää. Noin, huhhuh. Leikkasin tänään ite hiukset. Nice, nätti. Cool, kiva kuulla. Ja tuota, mene sinne päin. Noin. Sen jälkeen jatketaan tänne päin. Ja katsotaan nytten täällä päin mun mielestä jossain spawni. Pera, sanoisiko se on spawnilla? Joo, pysy siellä. Sano tota niin koordinaatteja, jos sulla on jotkut koordinaatit. Siellä 204, eli tonne päin mun pitäisi mennä. Joten mennään tänne päin ja katsotaan, jos me löydetään sinne oikeaan paikkaan. Ei pitäisi olla niin kauhean kaukana. Kyllä me pitäisi kyllä löytää, joten jatketaan tänne päin vaan. Ja totana, niin, kaikki on plussa, mikään ei ole miinusta. Hyvä, okei. Sittenhän me ollaan juuri oikeassa suuntaan menossa, eli täällähän se on totana, niin, näiden juttujen keskellä. Tuolla näkyy nimimerkki. Oo, me löydettiin se! Me löydettiin meidän pelastettava! Siellä se on! Hello! Uskallanko me hypätä täältä? Hoppa! Moi! Tervetuloa, mä oon tässä näin, mä oon pelastamassa sut, joten moi, tervetuloa, moi, ota tosta noin kypärä itsellesi, ja tota noin, ota tosta noin vähän ruokaa, niin selviit sitten hengissä, ja tota noin, mä voin kyllä heittää sille ihan kunnonkin ruokaa tosta noin, ja sitten ei muuta kuin rakennetaan portaali, tähän tulee portaali, kattokaas nytten, tähän näin tulee portaali, tolla tavalla, tosta noin otetaan noin pois, otetaan toi, ja sen jälkeen meillä on paikka, minne voidaan mennä turvaan. Mä en ole täysin varma selviäksi toimintaan tämän Nether-reissuun, mutta mä en edes tiedä, minne päin meidän pitää mennä. Meidän pitää mennä siis silleen, että me ollaan sitten toi X pitää mennä plussan suuntaan. Okei, se on aina mitä mun pitää tietää. X pitää mennä plussan suuntaan, muuten ei kai ole niin väliin ehkä. Sitten katsotaan, onko tää siis live? Kyllä, tämä on juuri live. Juuri ainakin vielä on live. Kysyit jo, mitä tapahtuu? Mitä tapahtuu? Building terran. Wow. Kiva tollanen ylläri täällä näin. Hyi, vitsi, teitä on paljon. Miten teitä onkin noin paljon? Miten? Kiva ottaa damagea. Hyi, kauhea, onks teillä koskaan käynyt tolleen? Ei mulla koskaan käynyt tolleen, että kaverit alkaa ottaa damagea tosta noin, mutta joka tapauksessa mä en tiedä, onks tää nyt sellainen juttu muuten, että jos mä menen tohon noin, niin mä joudun takas sinne toiseen paikkaan. Joten kokeillaan nytte ihan nopeasti, koska vähän vaikuttaa siltä, että jos mä menen nyt tästä näin, niin mä saatan joutua takas sinne toiseen paikkaan. Jep, todella pelottava ääni oli. Building terrain. Ai vitsi, tää muuten on hidas. Hidas juttu, mutta ei saa, että okei, katsotaan missä me ollaan. Nyt me ollaan täällä. Okei, joo, tästä pääsee tänne. Se on ihan ok, josta vie takaisin. Josta vie takaisin, niin tää on ihan ok. Mut josta ei vie takaisin, niin tää ei oo ok. Joten katsotaan, minne me nyt joudutaan. Lehmän eterissä. No niinpä. Toi oli se syy, mitä varten siellä oli tavaraa, koska tää on vanha portaali, joten okei.
Kaikki hyvin. Me halutaan plus X:n suuntaan, eli tänne päin. Ja periaatteessa mä voisin tää jopa silleen, että kun mulla on tää pikki, mikä muuten menee rikki ihan kohta, niin me halutaan niinku tonne suuntaan, niin me aletaan mainaa tästä näin vaan tälleen. Ja sitten ei muuta kuin mennään eteenpäin ja toivotaan, että löydetään tie oikeaan paikkaan. Mä en tiedä kuinka kauas mun pitää mainata, mutta mä tiedän, että tässä voi hetki mennä. Mä toivon, että tässä tulee kohta niinku joku avoin paikka, ettei meidän tarvi ihan loputtomia mainailla vaan menemään tälleen. Mä voisin laittaa tänne nää soihtua, jos haluan. Toisaalta, hei, laita sä soidut aina. Niin mennään eteenpäin. Sä voit laittaa ne myöhemmin tai silleen, mut silleen, että niinku olisi vähän valosa, niin se olisi ihan kiva juttu. Ja katsotaan mitä se tulee. Kausu menee. En osaa sanoa kauan menee. Tää voi olla. Heti kun mä pääsen tästä näin jonnekin, niin se olisi aika hyvä juttu. Mutta katsotaan tosta näin. Jatketaan matkaa. Mä en tiedä mitä toi tarkoittaa. Firelanit, Jyvisperty, Ilmari 77. Pitäisikö keksiä jotain muuta? Tää? Hetkonen! Pystyykö mä niinku näkemään, että tehdään trollis linkelle? Okei, mielenkiintoista. Mielenkiintoista, että se näkyy tolleen, mutta en mä tiedä mitä se tarkoittaa, mutta katsotaan nyt. Kohta mulla käy silleen, että tää pikki menee rikki. Ai niin mä en pysty edes katsoa, mitä meillä on tällä hetkellä, joten se on vähän ikävämpi homma. Mutta me löydettiin ainakin tällainen paikka, mistä me voidaan sitten jatkaa tänne näin. Ja itse asiassa, niin soihtoja, laita soihtoja ihmeessä. Mä voisin ottaa itse kanssa soihtoja muutamia. Tuolla ainakin tyyppi, tuolla on Revilotto. Revilotto on tullut meitä vastaan vai? Ei vitsit, Revilotto on kyllä niin reilu jätkä ja kiltti tyyppi, joten toi on ihan mahtavaa. Mahtavaa, että tyyppi on tullut vastaan. Kiitos Revi. Kiitos erittäin paljon. Revilotto on meidän kinkonna, joten kiittäkää sitä erittäin paljon. Siitä! No niin! Mahtavaa! Ei oo todellista! Kaveri on täällä mainannut menemään! Mitä vitsi? On ihan oikeesti! Meidän takia vai? Oot se meidän takia tänne tullut? Musta tuntuu, että sä oot tullut tänne meidän takia. Moi Revilotto, moi! Hop! No, ei mitään hätää. Kaikki hyvin. Ollaanko me nyt? Hei! Nyt me ollaan takas portailla! Nice! Vähäks tää oli nopea reissu, joten hyvä! Mä odotin paljon pidempään reissu, mutta mehän päästiin tänne näin. Revilotto olikin konna. Jep, niinhän se on. Ai niin, en mä tiedä, onko se vieläkin. Kai se vielä on. Ainakin hetki aikaa. Mutta täällä on tapahtunut kuulemma jotain, mitä mun pitäisi nyt tulla katsomaan, joten mennään katsomaan. Me saatiin pelastettu toi tyyppi, mutta nytte, mitä täällä oikein on? Kertokaa ihmeessä, onko teillä mitään veikkauksia chatissa, mitä täällä oikein on? Ja pääseekö Javalla? Tänne pääsee ikävä kyllä vaan Bedrockilla, mutta Javalla mä yleensä pelaan, joten ei hätää Java-pelaaja. Tää on vaan poikkeustila, että mä pelaan Bedrockilla. Mutta joka tapauksessa täällä on hetkonen! Mä näen jo mitä täällä on. Kattokaa mitä täällä on. Voi elämä. Koditteimien ihmisten väliaikaismajoitus. Ilmari 777. Rakennus jyrätään 13.5. mennessä. Jos kylttiä, niin he paikaillaan. Terve koditon mien kodi. Mitä? En mä ymmärrä mitä se tarkoittaa, mutta joka tapauksessa me mennään nyt täältä näin sinne niin takaisin ja katsotaan, mitä ihmettä siellä on niinku meininki. Mikä juttu Ilmari? Mikä juttu täällä on? Mitä on tapahtunut? Ilmari, kai sä ymmärrät, että sä oot niin kuollut. Okei, se saa asut tuolla muualla kerrassa. Noin. Okei, ei, se on ihan hyvä. Se on ihan hyvä tuolla noin, mä luulen. Kodittoman numero 2 sviitti, joten okei, mutta täällä on tapahtunut kyllä vaikka ja mitä, joten mä en tiedä mikä juttu, mutta mun pitää korjata tää systeemi täältä näin pois, joten ei hätää, kaikki kyllä tulee toimimaan. Mutta joka tapauksessa kiitos kaikille, jotka oli katsomassa, kiitos erityisesti niille, jotka oli täällä myös pelaamassa. Ja älä tapaa ja Ilmari, en tappunut Ilmari, ei mitään hätää. Ja Revi ei ole kuulemma enää kinkona, mutta joka tapauksessa oli kinkona tossa noin äsken. Ja kiitos muuten kaikille kinkonille tosiaan, ketkä on liittynyt kinkonaksi. PQP nyt uusimpaan. Anna Y, Revilotto, Superhamster, Sikets, kiitos teille kaikille, että olette kinkonnia ja tuette tätä toimintaa tuolla tavalla, miten teettekin. Ja Revi on lopettanut, mutta ei se mitään. Joo. Me tullaan näkemään sitten taas seuraavissa videoissa streamissa, joka paljon missä ikinä nähdäänkään. Tulkaa ihmeessä huomenna myös messiin, silloin pelataan Bedrock minipelejä. Ja joo, eikä mulla muuta, se on moikka.